Minun nimeni on Petri Castrén, toimin päivätyössä Kemiran talousjohtajana. Finanssialasta minulla on kokemusta lähes 25 vuoden ajalta asiakkaan roolissa, nyt siis Kemiran talousjohtajana ja sitä ennen Nokia-konsernissa viimeksi Nokia Siemens Networksin rahoitusjohtajana. Taalerissa minua kiinnostaa erityisesti energia-ala ja energia-alan sijoittaminen. Energia-alahan on murroksessa. Ja Taalerin osaaminen erityisesti uusiutuvan energian alalla on kiinnostavaa. Lisäksi tuon myös asiakkaan näkökulmaa energiainvestointeihin. Kemirahan on yksi Suomen suurimmista teollisista energiankuluttajista.